Moikka. Sitä dossia on kyselty tosi paljon, että koska siihen päästään. Ja tässä on nyt ollut kaiken näköisiä esteitä sille, niin kuin monimutkaisista asioista ihan tyhmiin asioihin. Ensinnäkin se monimutkainen asia on ollut se, että toi skaalaihomma on ollut tuskasta. Nyt tämä ihana OSSC Pro tuli, niin se auttaa todella paljon, koska se toimii. Ja sitten tyhmä juttu oli se, että mä sanon joystickia toimiin sen takia, että mulla on niin kuin näitä erilaisia äänikortteja. Ja nyt sattumalta tässä koneessa, tää on ICL486, onkohan tää 33 MHz, koska mä en halunnut ottaa sitä Pentium 166, enkä mitään sitä nyt sitä nopeampaa, koska ne on vähän liian nopeita aika monille näille DOS-peleille. Niin sitten tässä oli Sound Blaster Pro 2, ja jostain syystä siitä kuuluu vaan toisesta kanavasta äänet. Ja sitten se vähän sekoitti tämän, ja mä yritin korjata sitä, ja se ei muuttunut miksikään. Ja kun Sound Blaster Pro 2 on niin kuin stereo kortti, että se soittaa kahdesta kanavasta myös, niin mä en tiedä, onko tämä joku feature vai onko siellä joku vika. Mut sit mä havaitsin, että mä voin vaan tosta niin kuin OBS:stä monottaa sen lähdön, eikä se haittaa mitään. Nyt mä sain joystickportin toimimaan. Niin tämä auttaa paljon. No, niin kuin näette, niin tässä on pöljäilyä nyt, koska joku on muokkaillut näitä. Ja mä havaitsin, kun tietenkin laiskana otin kräkätyn version Stuntsista, enkä ruvennut asentamaan sitä alkuperäistä levyltä, niin huomasin, että joku oli vaihtanut kaikki radat. Ja sehän nyt ei käy ollenkaan päinsä, koska sitä defaultia tietenkin pitää pelata. Mutta siis Stunts. Tämä on ollut meillä aikaisemmin FM Towns-versiona ja PC98-versiona, mutta tätä alkuperäistä ei ole näillä videoilla pelattu, ja se on pikkusen älytöntä, koska tämä oli kuitenkin ihan supertärkeä peli. Ehkä senkin takia, että mä vähän tarkoituksella valkkaan kaikkea semmoista, mikä on vähän oudompaa. Mutta nyt mulla on hyvä syy pelata vähän mainstreamimpiä juttuja, niin pelata niitä vähän. Ja nyt mä sain tämän tosiaan toimimaan tämän joystickin, ja mä ajattelin, että mä huvittaa pelata sillä, koska sitä mä en koskaan tehnyt silloin aikaisemmin, muuta kuin ihan testimielessä. Nyt pitää vaan kalibroida tää uudestaan. Ja se onkin aika hyvin nyt jiirissä, koska vaikka siihen Stunts-kokemukseen hyvin olennaisena osana liittyy se, että naputellaan noita nuolinäppäimiä, niin mä halusin nyt kokeilla ajaa tätä tällä. Ja jos joku nyt ei tiedä, mikä Stunts on, niin Euroopassa on toi nimeltään 4D Sports Driving. Ja tää on samojen tekijöiden kuin oli Test Drive ja Test Drive 2 ja Distinctive Software. Ja tää on niistä poiketen 3D-peli, ja tää on saanut enemmän kuin vähän vaikutteita hard drivingista. Ja olikin vähän niin, että kun se hard driving tietokoneen versiona oli mitä oli, niin tämä sitten vähän niin kuin vei sen paikan. Ja tätä pelattiin todella paljon, koska tässä oli niin kuin, tämä oli vaan niin kova peli silloin aikoinaan. Ja tässä on oikeita autoja, joille kukaan mitään oikeuksia tietenkään hakenut, mutta se oli silloin tapana. Ja mä oon kirjoitellut tästä monta juttua ja maininnut tämän monta kertaa, ja siihen nähden on vähän älytöntä, että tätä ei ollut pelataanpassa koskaan tämä DOS-versio. Mutta nyt se on. Päätin näin. Ja kokeillaan tuommoista, ja taas vielä manua, että vaikka mä en oikein muista millaista joystickilla, ehkä se meille kohta selviää. Ja tosiaan track, niin sehän pitää olla tämä default, ja tuossa oli tosiaan, kun kokeilin tätä ennen tallennusta, niin huomasin, että joku oli muokannut tätä rataa. Ja
se ei käy. Nyt tässä olisi tämä kopiosuojaus, mutta tämä on crack. Se pitäisi hakea sieltä manuaalista, niin en nyt ryhdy siihen. Ja tätähän tosiaan pelattiin ihan 286-osellakin. Ja musta oliko tässä, juu kyllä oli. Eli tässä on nämä, jotka pitää väistää ja sitten mennään tonne. Mennään vaikka tonne vasemmalle. Vähän tossa tulee tuommoista pientä klippailusekoilua. Tääkin niin kuin on ylärajoilla, koska niin kuin sanottu, niin mulla oli itellä 286-12 silloin, kun tää tuli tää kone. Anteeksi, peli. Ja sitten hyvin varustelulla koneella pelanneella kaverilla oli 386-25, ja 486 on vielä sitä selvästi nopeampi, joten toi pitää, muistaakseni se on 100 se oikea nopeus tähän. Se on. Niin siihen nähden tämä 486 on niinku vähän liian nopea, mutta se ei kuitenkaan tee tästä niinku pelikelvotonta. Miten me saadaan tämä nyt, saadaan pienemmälle vaihdettua. Toisella joystickin napilla, erittäin hyvä. Ja tässä on niin kuin sanottu, niin ihan samanlaisia juttuja kuin hard drivingissa ja sitten vähän omia, niin kuin esimerkiksi tämä, että pitää väistää tämmöinen. Näin ei tulisi toimia. Nyt tuli did not finish. Mutta sitten päästään vielä tänne, on taas hiiruska tosta. Niin päästään tänne replayhin ja tämähän on makee, kun tätä voi vaihtaa tätä kameraa. Ja tässä on nyt sitten, tässä on nyt jonkun verran iloa tästä 486:sta, että tää ei mene sillain niin kuin etanan vauhtia tuossa. Pannaan sen tuosta play sitten. Ja siellä nyt näkyy sitä mun sekoilua, niin voidaan niin kuin vaihtaa. Ja sitten vapaakin kamera on tässä näin. Joo, kyllähän tässä tätä niin kuin tämmöistä erikoista klippiä on, mutta niin kuin sanottu, tämä oli täysin softa 3D:tä ja se oli niin kuin se oli silloin lapsen kengissä, ja nyt me tiedetään asioita, niin voidaan pelata paremmin. Aloitetaan heti mämmimällä toi eka vaihteen vaihto. Ja ihan tosiaan hard driving vaikutteella voidaan mennä silläkin, että toi ei me nyt pelattu paremmin. Että toi tuossa päällä on harautuva reitti, että voi valita A tai B. Ja toi rataeditori oli niin kuin todella iso juttu tässä. Ja sitten niin kuin tehtiin kaiken näköisiä ratoja. Ja sitten siinä oli mahdollista myös se, että niin kuin joku reitti oli niin kuin melkein mahdoton. Piti olla yksi semmoinen, minkä se hyväksyi, mutta sitten siellä pystyi olemaan kaiken näköistä. Ja sitä yritettiin kyllä niin kuin käyttää hyödyksi kaikilla tavoilla ja ennen kaikkea väärinkäyttää. Ja niin kuin sanottu, niin tässä oli tämä Test Driveista tuttu ohjaus, että toi piste liikkuu tuossa. Ja mun mielestä se on kohtalaisen hyvä tapa niin kuin tehdä tämmöisen pelin ohjaus, varsinkin kun useimmat pelas digitaalisella syöttövälineellä. Tämä on nyt tosiaan poikkeuksellisesti joystick, millä mä en tätä ikinä pelannut nuorempana, mutta se on nyt osa mielenkiintoa tässä, että ja sitten tässä oli vielä erillisenä piirteinä oli nämä sekoilut, että sai aikaiseksi sen semmoisen yllättävän turbon. Mä muistan, se oli ihan toistettavissa oleva juttu, että sen auton sai syöksähtämään niin kuin ihan valtavalla nopeudella eteenpäin. Koitetaan nyt olla muunimatta tätä.
No niin, ja tääkin on suoraan hard drivingista tää homma. Mennään kaksi kerrosta. Ja niin kuin olen kirjoittanut tosiaan Retro Rewindin tein jutun, niin tällähän on siis edelleen skene, että porukka ajaa näitä, just näitä default-ratoja, ja sitten on kisoja, joissa ajetaan jotakin custom-rataa ja muuta. Ja meillä se tosiaan kävi niin, että ekana päivänä, kun saatiin tämä peli, niin tehtiin kaverin kanssa rata, jonka nimeksi annettiin Mighty. Ja sitten me vaan pelattiin sitä. Se oli semmoista, siitä tuli semmoinen niin kuin jatkuvasti yrittää parantaa pikkusen, ja sitä niin kuin ekat viikot ennen kuin edes yritettiin mitään muuta. Ja sitten tietysti tehtiin omia ratoja ja muita, ja tässähän on niin kuin juonitila, eli voi ottaa opponentin tuolta, näitä tännekin kohta, niin ja sitä vastaan sitten ajaa, mutta tietenkin se tää niin kuin, se haaste tuli just siitä itsen lyömisestä. Tääkin on ihan kuin hard drivingista tää loppu. Noin. Mä näytän niitä muita ominaisuuksia, eli tosiaan täältä pystyy valitsemaan. Tässä on Squealing Bernie Rubber. Sitten He Otto. Eli näillä on niinku vähän. Ja sitten Skid Vicious on pahin. Ja sille voi sitten valita haluamansa auton noista kanssa. Ja sitten tää tosiaan tää. Tässä tosiaan pystyy helposti muokkaamaan, ja sen takia joku oli sen default-radan selvästi pilannutkin, että täältä löytyy sitten erilaisia palasia, mistä tehdä. Ja nyttemmin kuulin sitten, että tässä oli kai niin kuin mahdollisuus myös maastoa muokata, sitä ei ole kauheasti dokumentoitu, mutta näin kumminkin on, tuosta voi luoda sitten uudenkin ihan. Täällä on 5 valmista terreiniä, ja sitten horisontin voi valita ja näin. Ei tosi monimutkainen tai monipuolinen, ei niinkään monimutkainen, niin tällä väsättiin kaikkea ja rajallinen kooltaan, mutta hauska kumminkin. Tässä nyt ei ole sillä niin tämä on kuorolle saarnaamista sikäli, että tämä peli on niin kuin ikuinen klassikko. Ei mitään moittimista siinä, mutta nyt se on Pelataanpassakin käsitelty. Niin onpa nyt sitten sekin. No sitten toinen, mitä on halunnut näyttää, ja just tämän takia, että tämä ohjaus ei oikein onnistunut. Red Baroniahan me on pelattu MS-DOS joulukuussa taannoin, mutta tätä Blue Max Aces of the Great War ei ole pelattu. Ja sitä pelasin jo silloin, myöhemmin sitten jopa ostin sen. Koitetaan, onnistusko tämä nyt, koska tässä oli kummallinen ongelma sen suhteen, mitä tämä teki sitten. Mutta ei se mitään. Nyt Eli tämä on niin kuin ensimmäisen maailmansodan lentojuttuja. Tehdään yhden pelaajan. Ja tässä oli nimenomaan myös hauskaa se, että tätä pystyy pelaamaan kaksin pelinä. Tehdään uusi pilotti. Ja ollaan nyt liittoutuneiden puolella. Valitetaan joystick. Ja nyt tässä sitten, kumman haluaa, ja nyt mä haluan Direct Flight Control, koska te ette halua nähdä sitä, mitä tapahtuu, jos mä valitsen ton. Ja sitten samoin tämä, että voi olla realistinen, että luodit tai sitten helpottava crosshair, ja olen nyt niinkin lame, että haluan näin.
Nyt mä en tiedä, pitäisikö tästä kuulua musiikkia vai ei. Ehkä se meille selviää. Game mode. Ja tästä voi niin kuin harjoitella tai sitten no, action dogfight tai campaigns. Tämä on action dogfight ja one enemy. No, sitten päästään katsomaan mitä lenksareita täällä on. No, tietenkin Soap with Camel löytyy. Newport. Muistaakseni tämä SE5A oli aika hyvä. Mutta otetaan nyt tämä Camel, sehän on tunnettu. Ja sitten Weather Conditions, Cloud Swing, Wind. Tämä on Light Clouds. Tämä on Mild. Ja näytän ihan vaan About Blue Max, niin no, tässä nyt tekijät. 360 Pacific oli se, joka tämän julkaisi. Jännä sitten toi hiiri menee tolleen yli. Mutta katsotaan nyt sitten, että mitä tapahtuu, kun me otetaan tää Begin Flight. Mulla oli siis se ongelma, että No niin, katsotaan lähteekö toi lähti, siis toi nokka lähti syöksymään alaspäin. Joo, kun sitä niin kuin ääniä kuuluu, ne on vaan sikahiljaisella. Ei se nyt haittaa. Kuuluis moottorin pörinää. No se putoo. Ja tosiaan se moottoritehokin voi, mutta joku siihen Red Baron videoon kommentoikin ihan hyvin, että on varsin realistista, että sitä ei juurikaan voi säätää, koska niin kuin silloin, kun näitä lennettiin näitä koneita oikeasti, niin sitä moottoritehoa ei käytännössä voinut juurikaan säätää. Se kävi ja sitten niin kuin suunnilleen sammuttelemalla sitä sitten tunetettiin. Mutta tää on tämmöstä niinku yksinkertaista räiskintää. Tulee ehkä mieleen, että sieltä minua ammutaankin. Mä saan damagea 28. 38. Niin tulee mieleen tuo Atari Lynxiltä se Warbirds, joka oli semmonen, se oli semmonen kahdellakin Lynxillä pelattava lentotaistelupeli, joka siis Brite-pohjainen tietenkin ei Lynx kyennyt mihinkään vektorigrafiikkaan. Mutta ennen kaikkea just ne kaksinpelit tässä oli hauskoja, koska tässä oli split screenin ja sitten pystyi lentelemään ja oli niin kuin left keys ja right keys ja pystyi vaikka joystickilla ja sitten hiirellä lisäksi myös lentämään. Tässä tosiaan, silloin kun kokeilin tätä kanssa, kun mä nyt pikkusen, yleensä mä sillä hyppään vaan suoraan niin kuin peliin, ihan sekin takia, että reaktiot on aidompia silloin, kun on kyse jostain konsolipelistä, mutta PCn kanssa en tee niin, sen takia, että nämä kaiken maailman ongelmat, nytkin on tämä äänijuttu vähän, että oliko tässä musiikkia vai eikä tässä ollut, mutta kun tässä nyt on tosiaan tämä, että mä oon niin kuin tiputtanut toisen puolen pois tuosta äänikortin kanavista, että mä saisin sen talentumaan niin kuin monona, muuten se oli silleen toispuolinen, niin en nyt muista. Mutta tässä oli semmoinen tosiaan, että kun mä niin kuin tein mitä tahansa joystickilla, niin sitten se lähti niin kuin syöksyyn alaspäin se kone, ja silloin sitä pelistä ei ihan hirveän pitkään tule. Mutta nyt rippistä pöytään. Yksinkertainen, mutta hauska peli oli kyllä tämä. Pakko sanoa, että muistan niin kuin iltakaudet, että lennettiin toisiamme vastaan. Ja yksi kaverikin, joka käytännössä tuli meille lähinnä, tai sanotaan sitä nyt tutuksi, kun ei se nyt kauhean hyvä kaveri ollut, mutta hän
tuli aina ja halusi pelataan tätä ja pelattiin sitten sitä ja se oli vähän niin kuin se meidän kaveruus. Ja sekin on ihan ok, että on jonkun tämmöisen ympäriltä sitten bondattu. Mutta tuota, tässä on se kampanja, on sitten, se luo niin kuin haastavuutta, jos otan vähän millainen se on, niin tota. On Active Pilot. Mihin se äskeinen meni? Ehkä mä kuolinko mä sillä sitten? No ei se mitään, otetaan Pilot 2 ja ollaan Axis. Ja joystick, juu, ja juu. Ja näin. Niin nyt meidän pitäisi sitten pystyä katsomaan sitä campaign. Tästä nyt vähän nähdään, että ja täällä on näitä ässiä. Se on niinku se kantava ajatus tässä. Ups. Ja nyt mulla ei ole tietenkään sitä. Mulla tosiaan on tästä Big Boxi. Ostin sen silloin, kun PC Big Boxit ei maksanut yhtään mitään ja tuli mieleen. Se oli aika useinkin silloin aikoinaan, josta alkaa olla nyt 20 vuotta, että tuli mieleen joku peli. Ja sitten, että ai niin, että eBay on asia, mitä se maksaa, ai $5, no tilataanpas tuosta, lol. Ja sitä kautta tuli sitten ostettua. Ja nyt sitten, kun ajattelin, että semmoinen peli kuin Death Track, että siitähän voisi tehdä videoa. Ja sitten mulla on se semmoinen fetissi, että jos mä teen videoa, niin sitten mä vähän niin kuin haluaisin omistaa sen edes, vaikka mä pelaankin nämä kräkätyillä versioilla just sen takia, että se on vaan niin paljon helpompaa. Sitten menin katsomaan, niin sitten niin satoja euroja, että juu, morjesta katsellaan. Siinä tapauksessa mulla ei ole kauheita niin kuin ongelmaa sen siinä, että teen sitten vaan videon pelistä. Mutta koska tämä alkoi, tämä pelataanpa siitä, että tämä oli niin kuin kokoelman läpikäyntiä, jotain hyvää käyttöä sille Framemeisterille, jonka olin ostanut. Ja sitten tämä on sen jälkeen muuttunut siksi, että olen ostanut pelejä voidakseni pelata niitä teidän kanssa. Toki niitä pelejäkin edelleen on vaikka kuinka paljon, mitä ei ole pelattu, mitkä oli tähän nyt. Mä en nyt muista yhtään, miten tää toimii. Sopinan numlockia ja jostain pystyy jotain tekemään. Mutta tää on nyt tätä just, että kun se manuska on tuolla jossain, niin sitten tää menee tähän vanhaan kunnon Amigan piraattipeli, käy kaikki nappulat läpi, missä tapahtuu mitäkin, ja sitten muistiinpanot vihkoon ja sitten pelataan. Mutta anywho, joo, F-stä sai näitä juttuja, liikkuu, koska noin ei liiku. Niin okei, toi pitää ottaa erikseen pois päältä toi. Tämäkin oli peli, jota pelattiin jo silloin 286:lla, että noi yksityiskohdat ei kauhean, että kyllä 486 just jaksaisi niin kuin Wolfensteinia tämä pyörittäisi, mutta Doomia vähän silleen slideshowna. Muistan, kun tuolla koululla pelattiin tietenkin ATK-luokassa opettajan koneella, joka oli oikein 486SX, niin kyllä se Doomi sillä meni, mutta ei vielä sujuvasti. Ehkä se vähän paremmin menisi, kun tämä on aito 486 ja ennen kaikkea se, että muistaakseni tämä on 33 megahertsinen, kun se oli vaan 25. Mut joo. Blue Max on siis tällainen. Tuolla olisi muutakin ja tulee olemaankin. Nyt kun mä sain tämän systeemin pelaamaan edes jollain tavalla, niin tähän DOSiin tullaan nyt sitten palaamaan. Ja mulla on niitä, se sarjavarja-ideakin on. Siihen tuli sitten se, että kun mä otin sen tehokkaamman koneen, niin sitten se CD-ROM-asema lakkasikin toimimasta ja sitten kaikki mahdolliset surut ja mä en saanut sitä purettua, sitä imagea, ja nyt mulla on siihen vaihtoehtoinen ajatus, millä se voisi toteuttaa, mutta katsotaan sitä. Ja ensi viikolla jotakin aihetta, en mä tiedä, ei se välttämättä ole DOSia. Ehkä se voi ollakin, jos tässä nyt oikein
oikein inspis iskee, mutta tota, joka tapauksessa kiitoksia seurasta ja kiitos myös, moni bongannut niitä lyhyitä videoita. Meillä on siis harjoittelija Niko ja se opiskelee leikkaamista ja sitten sovittiin, että olisi semmoinen homma, mitä voi enää tehdä, kun ei ole muuta. Niin sitten mä annoin hänelle mun pelataanpa materiaalit, että leikkele tuolta jotain hauskaa. Että ne on niinku niitä, mitä hän on poiminut, että mikä voisi olla semmoinen, mikä toimisi. Ja aika moni on saanutkin ihan mukavasti näyttöjä. Niin myös sen kautta yritetään pikkusen laajentaa tätä, ehkä tätä yleisöä tähän pelataanpaan. Vaan juu, kiitoksia. Palataan viikon päästä. Moi.